hyvä ystävä. Suomi tarvitsee uuden startin. Sen vuoksi olen asettunut keskustan ehdokkaaksi Helsingin vaalipiiristä. Haluan olla mukana Juha Sipilän joukkueessa, joka nostaa Suomen uudelleen kuntoon, Suomen uudelleen kondikseen. Meillä on edessä isoja haasteita ja sen vuoksi on tärkeää, että seuraava hallitus ryhtyy urakkaan välittömästi ja ryhtyy nostamaan Suomen taloutta sellaiseen vauhtiin, jotta kykenemme luomaan uusia työpaikkoja ja pelastamaan meidän hyvinvointi. On tärkeää keskittyä yrittäjyyden elvyttämiseen, viennin vahvistamiseen ja työllisyyden kohentamiseen. Sen rinnalla on vietävä eteenpäin kestävää vihreää taloutta, joka on meille Suomelle mittava mahdollisuus. Näillä eväillä, kun nostamme Suomen talouden uudelleen kuntoon, suomalaiset pystyvät paremmin rakentamaan omaa arkeaan, omaa elämänsä ja me kaikki yhdessä rakentamaan parempaa suomalaista yhteiskuntaa. Seuraavan hallituksen urakkaa auttaa se, että sillä on vahva valtakirja ja tällaista valtakirjaa osaltani olen nyt hakemassa. On tärkeää, että kyetään tekemään päätöksiä, kyetään viemään asioita eteenpäin tässä meille kaikille rakkaassa Suomen maassamme. Ei ole syytä vaipua synkkyyteen. Meillä on paljon vahvuuksia koulutuksessa, osaamisessa, yrittäjyydessä ja uusiutuvissa luonnonvaroissa. Mutta nyt on tärkeää saada kaikki Suomen voimavarat käyttöön ja siihen tarvitaan sellaista kansanvallasta kumpuavaa poliittista johtajuutta. Sillä tavalla me pystymme nostamaan Suomen uudelleen kuntoon. Jokainen ääni ratkaisee. Toivon, että käytte äänestämässä ja vaikutat siihen, että pystymme tässä urakassa menestymään Suomen vuoksi. Kiitoksia.